on jotain valoja tuolla rannallakin. Wow. Katsotaan. Ota, mä menen tänne. Siinä on nauha tossa. Tossa. Täällä on muutama tommonen värivalolamppu. Tuosta on noita ulkoroituria, mitä ne on. No sieltä tuli pois pää sit tästä lähtee, että baarissa on vähän vielä väkeä. Kato itse. Kato itse. Näitä puita. Vihreitä puros ja hirveästi tähtiä. Ja puutkin valaistu. Niin puut on osa valaistu tolleen. Näetkö? No Matias videokuva. Hei Matias videokuvaa tota, niin en mä tiedä kuvaaks mä. Mut kyllä se aika nopeasti vissiin palannut tuo. Tai no nyt se on tunnin vissiin, kun palannut. Tuolla rannalla oli jotain valoa. Täh? Tää oli ihan lämmin. On. Joo, noi puut on valaistu jotenkin. Näetkö? Mut ihan pimeet oli kävellä. Ei ois nähnyt ilman tota kännykän valoa varmaan. Sitten jää vihreitä. Hmm. Mut sit kun me tultiin tänne rannan tota, siihen tieosuille, niin siitä päin näki sitten, kun oli ne lyhyt. Niin, mut se väli oli ihan pimeetä niin, tossa. Ennen niitä rannan alupäähän. Hei, siinä olisi ollut tosi paha kävellä, kun siinä on sit sellaista kiveä ja hiekkaa, sit kun se oli ihan pimeetä. Ai jaa. Joo niin, ai pietsikalle. No. Niin, emme nyt tässä kauaa, vähän tätä kellaa tätä. En tiedä, onko se Hannu, on se vissiin tulos. Mutta... Tuli, muutama taksi tuli pois täältä. Että täällä on ollut vissiin porukkaa. Se vähän lämmittääkin toi kukka. Kato, että tuollakin. Missä? Niin tuolla on tuolla vastarannalla tai vallalla. Ai ai, mun käsi on toi. Tähtiä on. Sitten on tollasia, mitkä niinku välkkyy, vilkkuu. Mm. Hirveesti tähtiä. Ihan oikeeta. No oikeeta, mitä nyt on oikeeta. Mitä ne ikinä onkin. No ja muista, että ne oli jaitten jonkun niinku... Jonkun niitten... Semmosten... Mitä ne on semmosten... Taivaskaa se kirkka yhdistelmä. Se näkyy näyttää. Niin. Sitten se näyttää tänne asti sellaiselta yksistä. Tänne kun on lämmin. Aika hieno. Ai ai, mua rupeaa heitättää, kun mä katson ylöspäin. Aha. Mua ei. Mua heitetty. No ei. No Matias saa hyvää videon näkyä. No. Jos me hetken ollaan tullut. Heippa. Kato ei.
Tätä ei tee. Ei niin voi, mutta tässä on. Mikä on hannuttu? Mitä se on täällä? Tuossa ruudusta näkyy. Jos haluat sinulla tuosta tai mitä sitten? En mä nyt täällä osata sinulla. Anna olla tolle jo. Otan tälle. Niin, sä voit ottaa juosta sen maisemakuvien kanssa. Onks Hannu tuolla? Missä? Tuolta on. Mä oon tuolla. Mun kohta. Joo. Moi. Ai moi! Kato äiti. Vähän pimeetä. Tosi pimeä oli tulla. Onneksi oli puhelimessa toi. Niin, joo. Valo. Mitä mulla on? No kuvassa. Mulla on tällä taskulla. Kyllä nyt jotain. Matiaksen tuosta vähän matkaa päästä tuosta vaatteista vaattelen, kunhan tuo Matias. Ai joo, niin. Niin. Joo, me tultiin vaan suoraan tuosta. Jos hyvä tämmönen kirkas väri pimeys selattuu. Ehkä se varmaan kauan on vielä. Ei, me nyt kovin kauan. Nyt kirkas väri hyvä pimeys selattuu. Laitapas tuossa, katsotaan tuo lamppu palaamaan. Katon, joo. Ja. Mä en tarvi lasella heti kaivaa. Mä katon, onko se kirkkaampi kuin tuo mun taskulamppu. Taitaa olla kirkkaampi, kun mulla on vähän patterit ja huone. Kato tuolla. Joo, kerittiin menettyä, ne poltti sen koko. Kymmenen jälkeen se olisi varmaan ollut komea liian. Niin, en mä tiedä. Mä eilen netin venetsialaisia netistä Lahden. Ei mitään en löytänyt. Sitten me katsottiin tän omaa sivulta. Nyt vasta sitten olisi ollut partsitovi auki ja rupesin kuulemaan pauketta. Niin mä... Sitten me katsottiin siinä verkkoon. Hyvinhän se paukutti mulle ikkuna. Silloin kun käveltiin, niin ne yhdet raketit kerkisi näkyä tuosta talojen välistä tuosta pihalta. Joo, joo, joo. Tuollahan oli messiläskin ollut kokko kuulemma. Voi vitsini. Miten mä, missä ne ilmoittaa niitä, kun mä en löytä? Make oli mennyt, se oli mennyt jonkun sukulaisen kanssa tuota rapuja pyydystään. Ne meni veneelle sieltä ohi. Ai joo. Oli ottanut valokuvia, lähetti mulle pari valokuvaa. Ne on varmaan täällä kamerassa. Täällä kännykkässä. Mistä niin. Sä oot on? No onneksi tää nyt on lähellä pääsee kävellä. Sitten kun tää on tälleen norperuskulassa, niin tää tuon valikon yläpalkan. Toi lämmittää vielä. Niin varmaan, joo. Tuon sirapalkan näin. Joo, pies Matias sitä, niin mä otan nuo lasit laitan. Se on hyvä. Joo, nää on vanhat näin. Nyt näkee vähän sun. Sitten jos vetää tämän yläpalkin. Ai niin, tää. Sitten niin. Vielä vetää alemmat tähän. Ai vielä alemmat. Tossa tätä jatkaa. Ai niin, siinä on taskulampu. Joo, tossa. Nyt se sammuu. Ja sitten kun on pois päältä, niin sitten hän tulee tätä päälle. Niin joo, sit sen saa päälle samasti. Katsotaan, missä se nyt on kuollut. Taas kasvalo. Miten se näkyy näin pimeen? Tostahan se näkyy. Kato.
Jekko Maariahamin. Hei Maaria. Siellä on jo. Siellä on jo. Siinä on yleisurheilukenttä. Onhan se ollut jo pitkään siellä. Siellä Yppörimäki ennen. Siellä on isot katsomat. Sinne mahtuu, mitä ennen mahtui, yli 10 000 katsomaa. Ai siis missä kentällä se oli? Siinä jalkapallopeli. Se on, mikä se on? Urheilu, mikä se on? Ai urheilukeskus, se Yppörimäki. Niin urheilukeskus, joo. Yppörimäkien lähellä. Niin mä olin silloin kesäkuussa, kun siellä on niitä nuorten yleis, ihan siis nuorten lasten noita yleisurheilu niin juttuja, kun sen meidän Veeran kaksi tyttöä, ne rupesi harrastaa juoksuun. Niin. Ai jaa, oliks ne siellä? Ne oli siellä, niin silloin vaan kyllä sellainen sateinen päivä, mutta mä olin siellä pari tuntia katsomassa. Oliko se Veeran kanssa? Veera oli ja sitten meidän äiti oli ja ne tytöt juoksis. Joo, siellä on niin monta saarita niitä ikäryhmiä, niin. Niin, siellä oli se kesti aika kauan. Joo. Mitäs kaikki siellä oli? No siellä oli juoksu ja pituushyppy ja korkeushyppy ja keihäheitto. Niin, joo. Useampaa lajia. Useampaa. Niin, tosti ihan hyvä kuva. Ai niin, äiti. Silloin kun me olin koulussa, oli yliluttaa, niin silloin siellä joskus oli koulun kentällä oli vielä se keihäheitto. Ai ja, niin. Mä se on soi. Make Jaaneja oli tuossa, mitähän se olisi pari viikkoa sitten suurin. Ne oli täällä. Aa. Mäkin kävin täällä sitten kattoon. Eikö tämä nyt, täällähän on tässä tänä kesänä uudestaan? Oot säkin varmaan nähnyt sen pitkän miehen joskus torilla on. On. Haluutko mä tietysti täällä kuvata? Mä en tiedä, mä väliin kuule seilaan täällä ties missä. Tästä en nyt. Noin, sitten mä laitan tosta. Mä en osaa pitää kättä silleen vaikka. Laitaa tosta, että missä se on tuolla tuo. Tuolla. Juhannuskokkoa taettu nähdä, niin onneksi tajutti, että onneksi Mika katsoi, että siellä on kukee kokko siellä herrasko. Ai se huomasi. Niin no se rupesi katsoa, en mä sitä ollut katsoa sen sivuja, kun mä vaan sanoin, että täältä rannasta ne raketit kuuluu, että. Joo. Miksi tuohon tuli tuollainen kuun kuva? Kuva, se on sellaisia puulavoista se oli. Ai kuun kuva, mikä? Äsken tonne tuli sellainen kuun sieltä. No se valoisuuden mukaan vaihtaisi tilaa, että näkyy parhaiten. Ai jaa. Että minkälainen niinku palaisi sen, että se näkyy. Sillä on aika korkea pino. Pilkuttaako tätä patteria nyt? Näytä. Kato. No ei saa sitä. Ja aika hetkeen saatu. Me ollaan kuvattu jo pitkän aikaa. Hyvä sitten. No. Sä voit sitten katsoa.